No niin, se on sama D-Cupia. Jatketaan taas tätä Let's Try Steamin 1 euron peli. So you don't have to sarjaa. Ja tänään olisi vuorossa sitten tämmönen peli kuin Hydrophia Prophecy. Ja sen suuremmitta puhetta, New Game. Are you sure? No kyllä, kun en ole pelannut vielä yhtään mitään. Otetaan iisyllä, niin ehkä meikän ainakin pääsee jonnekin. Aha, lapsi, joka juoksentelee siinä jonnekin. Merrily, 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 gently down the stream. Ai perkele! Se höyki kimppuu. Earlier we had the chance to speak to NanoCell head scientist Roderick Moore about the devastation of the global population flood and how NanoCell's technology is poised to deliver a brighter future. The catastrophic effects of the population flood can be alleviated if... Collect Mavi. Mikähän on Mavi? E-inspect. Siinä mä kiipelen. Se ei enää pitkitä ilmeisesti. Mä kuvittelen, että se on minä. Pitäisikö tiskit tiskata? Ei kehtä. Ei object. Sleeping pills. Kerättiin. Saankohan mä keräsinköhän minä? Sitä pizzaa ei saanut siitä ainakaan. Jotkut juhlat siellä ilmeisesti. Onko noin hirveästi jo ilotulituksia? Scoot? I might get the wrong idea if you keep calling me when you're off duty, Miss Wilson. My system just went down. Anything I should know about? The party of the century is happening on your doorstep and you're staying at home. I'm gonna check on the network. You know I don't pay overtime, right? Sarkain Journal. Pääsenkö tuonne ylös? Täällä on jotkut bileet ollut kyllä näköjään, kun pizza on vähän joka puolella. From Dr. Stuart Wilson. Okei. Jaksan voida lukemaan. Siinä on toinen objekti. Uintitodistus. Tossa on uin. En pääse urheilemaan ainakaan. Kirjettä oli tullut. Siinä on muuten tommoset. Pääsenkö mä juoksemaan? Se on muuten päällä, se on koko ajan tuo vehe ollut. Ne on vähän rikki vissiin. No niin, eiköhän me tutkittu tarpeeksi. Katsotaan, onko roskiksissa mitään? Ei. Ja
Ja helvetin kauan nuo ilotulitukset kestää kyllä tuon. Tuossa on muuten tommonen vilikku. Classical engineering. Mutta ei suhti, se on telekkari mun. Toinen tuolla. Tuolla ei varmaan telekkari enää ole. Onkohan näyttää kerättäviä? Ei. Shuttle station. System failing hardly amounts to a security threat. Just let other people do their jobs for a change. Well, there's no harm in checking, is there, Scoot? Fine, fine. I'm too busy to argue with you. Uh-huh. Where are you? I'm just by the security post in D-Cell. D-Cell? What are you doing down there? I'm working so that you can have the night off. Scoot, I don't need the night off. Toinen haluaa vaan töissä olla. Siinä on pommi hississä. Minkä takia niissä aina tuo piippi pitää olla? Kukka ei kuule sitä kuitenkaan. Toimiko failsafe hommeli? Ei tää nyt ihan vissiin toimi. Kate! Nyt sattu. Juha leukaa. Scoot! Is that you? Of course it's me. Are you okay? Can you move? I think so. Well, now would be a good time. Nyt se kuitenkin ihan... Jesus! Where am I? The hull is breached. A deck is flooding it. Ei mulla kiire minnekään on, mutta... 8 metriä. Mulla pitäis päästä jotenkin. Veivul. Suhtaveen ja väliin. Mitäs sieltä yllätä vielä tipahtaa? Yllätä tippuu tavarata vielä. Hissihän ei saa tämmöisiä tilanteessa käyttää, niin mennään portaita pitkin sitten. Ovi on lukossa, ei pääse. Right. Download the hack program from the central console. No, onks tuolla nyt se tyyppi sitten? Aha, nyt se kuoli. Ei jaksanut katella tuota.
Muista ei tapahdu mitään. Okei, tässä näkyy kartta, missä olla. Okay, I've got it. We're gonna have to hack back into our own system. It's the only way to regain security access. Now get the security control. It's back past the elevators. Damn! I can't get to it. Is there another way around? You did say go to the shuttle plaza. Yeah, I was thinking you could use the lower entrance. Let me think about matters. Matters, you know. Mitenkäs on tästä välis? Aha, ei sitten mentykään sitä kautta ihan niinku äsken. Damn! I can't get to it! Is there another way around? Mä menen tonne, niin mä kuole. Ihan varmasti. What the hell are you doing? Well, you did say go to the shuttle plaza. Yeah, I was thinking you could use the lower entrance. Mitenköhän mä, pitääköhän mun tonne niinku tuolta kautta jotenkin mennä. Mitenköhän mä pääsen tästä oikeasti pois? Pitääkö mun tuonne hypätä? Ei ilmeisesti... vissiin selkärankaa vähän saattaa tossiin. I can't get to it! Voisin kuulla, että tuo nyt on niinku oikeeta reissiä. What the hell are you doing? Well, you did take out to the show plaza. Yeah, I was thinking you could use the lower entrance. Ei hyppää taas ylös, niin mä haluan sen hyppää tonne päin. No, just sinne, hyvä. Minkähän mun pitää oikeesti mennä? Sinne hyppää. Damn. Kokkela mennä tästä tunolla tulee läpi. No sinne kuollaan, sehän mä sanoin. Että... Damn. I can't get to it. Is there another way around? No, joku dokumentti oli siinä. Queen of the World replica. Ja dokumentti joku siinä. Mikä? Se muuta vaihtoehtoja ei oo. What the hell are you doing? Well, you did say go to the show plaza. Yeah, I was thinking you could use the lower entrance. Mitäs mä nyt menen tänne päin?
Ei siinäkään ole kyllä mitään. Mennään tonne päin. Tää on taas tätä niinku, että ei yhtä tiedä minkä tässä niinku pitää mennä. Aa, pitäisköhän muuten mun mennä tota... Ei nimenomaan just mä haluun mennä sen sivulle tai noin. No ei sinne käppytön. Damn! I can't get to it! Is there another way around? Hei, tosta tonne. Yeah, I was thinking you could use the lower entrance. Nyt tonne. Noniin. Excuse me, miss, but you do know it's a crime to hack the ship's systems, don't you? I suppose you're gonna report me to Billiam. Nah, it's your first offense. Just keep it quiet. You got a reputation here, you know. Tämä mun pitää sinne nyt saa aikaa. Aa, pitäisköhän mun saada mätsäämään noin. Takaisin mennä niin. Careful, Kate. If you die, my workload doubles. Mä aika monta kertaa kerinyt kuolla jo, että luulis, että aikaisemmin olisit moisista maininnut jotakin. Emergency release. You can do it. Nyt sitten pitää mennä takaisin päin. No. Käytä nyt, kun se sitten käytti sen.
second stop gate. You're almost there. No. Mennettekö me ylöspäin mennä? Minne tuli tänne? Näettekö nyt missä mä oon vai? Minne mun pitää mennä? Elikkä mun pitää mennä ylöspäin. Minne mun pitää mennä? Pitääkö mun mennä tuohon välikköön sitä vai? My arms are shaking. No niin. Kauhean pitkältä piti kyllä aloittaa. Sign up for this either. No. Chief Bellingham, respond if you can hear me. Bellingham? What the hell? Ihan joku apiin. Minkä helvetti mun pitää mennä tässä? My arms are shaking. No. Ehkäpä se nyt jätetään tähän, mutta ei tää niinku ollenkaan meikäläisen peli oo kyllä tämmönen. Ainakaan tämä peli ei oo kyllä meikäläisen peli. Yllättävän hyvää kuitenkin näin niinku. Tähän tuolla muuten. Niin yllättävän hyvää tämmöseksi niinku euron peliksi kuitenkin. Hemmetin hyvin tehty, että. Tai ei, tää itse asiassa kun 49 senttiä maksaa, että. Että tota, ei sillä tavalla voi sanoa, että olisi huono ollut. Näin niin rupeaa miettimään äkkiseltä. Malfunction. Mutta enpä tule pelailemaan. Tämähän oli ihan helvetin iso kivellä. Oli tää 5 gigaa, kun tää oli täytä tämmöstä.
Että tota, ei, oho, sinne tipahti. En tule jatkamaan, mutta... Mutta onpahan kokeiltu nytten tämäkin ja... Sanoisin ehkä 2/5, 3/5. Lähinnä vain sen takia, että kun tää ei ole sillä tavalla jo iskettää peli, että... Pelinähän tää näköjään on kyllä oikeesti tää hintaluokan pelinä, niin aika ihan hemmetin hyvä. Toimii nää ohjaimet niinku tosi hyvin ja... En nyt ainakaan vielä ihan hirveitä glitsejä oo ollut, että... Että tota... Sillä tavalla ei voi valittaa, mutta... Ei vaan oo meikäläisen peli. Wanted. Enää menee, mä haluun kattoo. Etsitään julista. Wanted by the... Ihan sama tyyppi taas. Mila Crass, Assault. Joo. Tähänpä lopetellaan sitten. Se on ei muuta kuin kiitoksia tästä ja se on moro.